hetkellä varjous on aika pientä. Et se on nyt sellaista 10% on tällä hetkellä virtaa. Ja niin kuin huomaat, niin kuuluu koko ajan, kun vehkeet on valmiudessa. Siellä on inverteri ja laturi. Joo, kyllä. Ne löytyy sieltä. Että kyllä se niinku aika tota niin lujaa saa polkia tuota niin. 150 wattia. 200. Mä käyn kurkkaamassa tuota tuloka lisää. Pinnaa, kaksi pinnaa nousi jo. Sitä pitää vaan hetki jaksaa pulottia. Heitit sellaista pöytään, että jos olisi mahdollista kaasulaitetta saada autoon kaasukomponentti. Että tuli vielä mieleen tosiaan se, mikä tästä puuttuu, niin on biokaasuvaihtoehto. Ja niitä muunnossarjoja saa aika näppärästi nyt jo. Että en osaa sanoa, että miten tämän ikäisen, että miten se onnistuu, mutta se meidän pitäisi vielä selvittää. Se olisi aika kova juttu, se tähän saataisiin, kun tämä on pelkkä riistinivehe tällä hetkellä. Joo. Mutta selvitetään hommaa, jos on mahdollinen, niin ilman muuta. Kyllä. Ilman muuta näin tehdä. Kyllä, että biokaasulla vaan liikkeelle sitten. Hyvä. Joo, mutta kiitoksia. No niin, kiitos. Palaamme. Yes.